Ja tervetuloa Ässät Kärpätottelun mediatilaisuuteen. Kärpille voittolukemin 3-1 ja sama tilanne myös ottelusarjassa. Kärppien päävalmentaja Mikko Manner, onnittelut voitosta ja kommentit ottelusta, ole hyvä. Kiitos, oli kyllä tiukka peli ja tässä tuli kyllä ihan loistava taas. Että me oltiin hätää kärsimässä välillä ja sitten puolustettiin ja taisteltiin hyvin ja sitten viimeinen erä, niin sitten onnistuttiin siinä viimeisessä erässä. Saatiin se tasoitusmaali ja sitten tuli semmoinen, siitä tietysti vähän niin kuin tässä lajissa saa, niin saa semmoista itseluottamusta. Mutta tarvittiin Veini Vehviläistä ja kiekkojumalia tänään, että muuten olisi kotijoukkue karannut. Niin hyvin Ässä kamppailee ja tulee maalille ja puolustaa. Että. Mutta tänään onneksi omasta näkökulmasta näin ja taistelu jatkuu. Kiitokset sitten Ässien päävalmentaja Mikael Kotkaniemi, kommentit ottelusta, ole hyvä. Joo, kiitos. Onnittelut Kärville voitosta ja tiukkaa vääntöjä. Ei vaan saada tarvittavia maaleja, että vastustajan maalivahti pelasi kyllä ihan loistavasti. Kyllä meillä ihan tarvittavat paikat oli maalien tekemiseen, mutta nyt ei ollut ne Mamban mainitsemat kiekkojumalat ei ollut meidän puolella. Ja hyvin pienet on marginaalit ja nyt tämä kääntyi tänä iltana Kärppien puolelle, mutta ei me vaivuta masennukseen. Me taistellaan niin kauan kuin kello tikittää. On peliaikaa jäljellä ja nostetaan leukaa pystyyn ja vähän verrytellään ja ladataan ja sitten me lähdetään kohti Oulua. Kiitos. Kiitokset sitten kysymyksiä media, olkaa hyvä. Päätöserä, että ihan samaa puhuria enää saanut aikaiseksi, mitä siinä tapahtui? Ei saatu joo. Että Kärpät nosti tekemisen tasoa ja meillä taas vähän lopahti. Miksi se lopahti? Se on hyvä kysymys. Loppuko bensa? Näissä peleissä tulee momentumia. Joka ainoassa lätkämatsissa tulee momentumia toisille jengille. Ja meidän momentumi oli toisessa erässä ei käytetty. Kärpillä se oli tossa noin ja ne tuli ja ne sai ne maalit. Me ei saatu maaleja. Mites toi suoranan tilanne? Tuliko uusi vamma vai? En mä tiedä. Ei mitään. Ja jos jahas siellä on vielä. Mannerilta ihan sellainen kysymys, että oliko sun mielestä teidän paras peli tähän asti? No toi kolmas erä oli meiltä kyllä niin kuin hyvä, erittäin hyvä, että siihen asti oli kyllä Ässiltä. Oltiin niin sanotusti pulassa, mutta kolmas erä oli meiltä hyvä. Ja niin kuin Miku sanoi, niin tässä ne on pienestä kiinni. Että on, toinen saa peliä luistamaan nykypäivän jääkiekossa, kun et saa enää kahvata eikä estää kiekotonta, niin on vaikea saada välillä niitä pitkiä mylläköitä niin sanotusti puhtaasti poikki ja silloin joutuu vaan pysyä pelin sisällä ja sitten tulee semmoisia hetkiä, että ei pääse itse ollenkaan hyökkäämään ja tällä kertaa me sitten kolmannessa hyödynnettiin omat, mutta ei siinä sen kummallisempaa. Selvä, kiitoksia. Jos ei enempää kysymyksiä tule, päätetään tilaisuus tähän. Kiitoksia päävalmentajat, kiitoksia toimittajat. Ottelusarja jatkuu siis keskiviikkona Oulussa.